Suomen Ford täyttää 100 vuotta ja vauhti vain kiihtyy. Euroopan suurin frisbeegolf-kauppa Power Grip Helsingissä, Tampereella, Turussa, Kuopiossa ja Oulussa. Erinomaista heinäkuuta Turun Lausteen frisbeegolf-puisto ja avoimen luokan 3. ja viimeinen kierros. Ja tämän Suomen Pro Tour-kauden 3. osakilpailu. Ja jälleen kerran kanssani studiossa ja selostamossa MTV-urheilun asiantuntija Toni Syrjänen. Toni, tähän avoimen luokkaan kun finaalipäivää startataan, niin voidaan sanoa, että on muuten ehtinyt mahtua vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja tarinaa tähän 2 edeltävään päivään. Ensimmäinen päivä vähän kauniimmassa säässä, mutta lauantai, niin se oli monien heittäjien mielestä yksi kauneimpia päiviä heittää frisbeegolfia. Joo, olihan se aika hirveän näköistä, kun sitä katseli siellä paikan päälläkin, että siellä sateenvarjot lenteli ja sadetta tuli ja perjantainahan me nähtiin jopa hirvi tuolla radalla. Kyllä, Teemu Lampainen. Hyvä On hyvä kulma. Tää on paljon jyrkempi kulma. Ja se laskeutuu sinne. Kyllä tulee ihan piikki suoraan alas. Hyvä heitto Teemu Lampaiselta. Tätä haetaan. Ei ollut huono haku. Aika maukas yritys mun mielestä. Ja, kyllä Teemu Talikainen on ihan peleillä. Eli se pysyi pelissä, ei mennyt ihan tonne. Ja Teemu Talikainen ravisuttaa siinä vähän ketjuja baarikorttiin. Ilmeistä näki tuon avausheiton jälkeen, että odotti paljon suurempaa ongelmaa. Hieno putti. Ringin reunalta aika lailla tasan 10 metristä Iivari Raittinen birdie-korttiin. Iivari Raittinen. Hyvää peliä häneltä. Sitten Teemu Lampainen. Ja Teemu Lampainen. Varma putti birdie-korttiin. Nyt on 2 välissä lavat niin sanotusti avattu ja nyt pitäisi ruveta teknistä heittoa laittamaan tuohon ränniin. Tää näyttää hyvältä. Hitaalla kiekolta kämmen leksi tonne väylää pitkä. Todella hyvä heitto tästä Lampaiselta. Hyvä heitto. Tässä Teemu Talikaisen putti ja se menee sisään. Teemu Talikainen birdie-korttiin ja kärkitaistossa 14 alle tulokseen. Ohittaa tässä vaiheessa Daniel Davidsonin. Tupla D jää tällä hetkellä sinne 2. Mitä tekee Teemu Lampainen? Ja varma putti häneltäkin. Kovaa alas. Ja nyt Samuel Pullisella kärkikortista suurimmat paineet, kun siellä kaikki heittää keskelle väylää. Hakee vähän kauemman linjaa ja nyt se lähtee viemään tuonne aika pitkälle. Nyt ja kakkosheittoon aika paljon matkaa. Toki se on siellä väylällä. Ja kulma on todella paha. Kulma on todella paha, koska se kaartaa tuonne oikealle ja nyt saa laittaa kyllä Samuel Pullinen kämmeneen se aika jyrkkää kulmaa, että se lentää matalana hakee. Näyttää itse asiassa todella hyvältä. Ja kun se vielä skippailee, niin wow, mikä kämmenä Samuel Pulliselta. Tästä näkee korilta, että se on niinku suoraa korilinjata se heittää tänne ja tää on aivan käsittämätön heitto tosta kulmasta. Aivan jäätävä heitto. Huhhuh. Heikoin avaus ja paras, ainakin tässä vaiheessa paras kakkosheitto. No se on käytännössä, sitä täytyy heittää muki, jos haluaa heittää paremmin. Se täytyy olla keskellä koria, jos sen haluaa. Iivari Raittinen, matala, sekin on hyvän näköinen. Tulee vähän sisempään, mutta hyvin sekin tulee jää sinne. Vähän kauemmas kyllä. Jättää rysty leijapilta hänelle, kun se on vaan tommonen saatto. Iivari Raittinen. Oi mikä putti! Iivari Raittinen ottaa birdien korttiin ja vähän oli epäuskoisen näköisenä. Ilme oli vähän sen jälkeen, kun kiekko irtos kädestä, että oliko vähän liian matala, mutta siitä se alaraudan kautta ponnahtaa ketjuihin ja pysyy siellä korissa. Tässä vielä näkyy uudestaan tossa vähän tonne, ei vitsi, laskee liikaa, mutta Pelaaja tietää tossa kohtaa, että onko se liian matala vai ei, mutta hyvin tuli siihen
Talikainen vähän parantamaan omaa menoaan. Lampainen sen sijaan oli vielä bokivapaa ennen edeltävää väylää, mutta edeltävällä väylällä siis ensimmäinen boki tähän päivään. Kaverikset Talikainen ja Lampainen tuossa vierekkäin, että vähän Lampaisen parempi kulma, mutta se oli tosi pienestä kiinni, jäi korkeutta siitä heitosta pois, että se olisi käynyt feidaan enemmän se kiekko, niin sillä olisi päässyt, mutta tässä Talikaista näyttää Katsopa aika tätä. upea Katsopa tätä! Huhhuh. Ei ollut iso väli, mutta Teemu Talikainen pääsee puttailemaan pöydiä. Ja Teemu Lampainen, pystyykö vastaamaan? Talikainen oli vähän vaikeammassa positiossa. Lampaisella on leveämpi, mutta ei, kyllä se menee sen puun ohi, mutta sitten napsahtaa siihen seuraavaan puuhun, joten tämä näyttäisi kyllä Lampaisen osalta hyvin vahvasti baari kautta boki väylältä. Se olisi päivänä 3. pöydi hänelle. Ja sitähän se on, 3. kerta toden sanoo. Olisiko se sitten peliä avaava pöydi, 3. pöydi tähän päivään Teemu Talikaiselle. Ja Lampainen puolestaan paari. Daniel Davidson väylällä 9. Ja Davidson on siis vielä tähän mennessä täysin bokivapaata kierrosta pelaa. Ja niin pelaa myöskin tämän heiton jälkeen. Se on nimittäin se on birdie-paikoilla. Joona Heinänen. Se on jo lähestulkoon odotettavaa, että ihan ei mene. Daniel Davidson, onko jälleen kerran birdie? No onhan se! Daniel! Mitä sinä olet syönyt? Aamulla meikäläiselle samaa koko rahalla. Mieti, Daniel Davidson 10 väylää, 7 birdiä. Melkein täydellistä kierrosta pelaamassa. No kyllä. Teemu Lampainen. Se on hyvä. Kyllä, kun tulee tosi pitkä. Se on erittäin hyvä heitto Teemu Lampaiselta. Onko jopa liian nähdä, onko maskissa. Tuon kuvakulman perusteella siinä on juuri 2 koivun välissä sellainen väylä, mistä pystyy heittämään Lampaisen. Toinen heitto ja on hyvä. Tekee itselleen birdie-paikan, joten Teemu Lampainen. Sen takia pelaajat välillä valitsevat sen rollerin tähän väylään. Tai sitten vaan sippaa sen tohon niin sanotusti tohon aukolle ja pelaa ihan suoraa paaria, mutta se on raakaa peliä sekin. Kyllä. Ja Lampainen tähän heittää rolleria. Nyt näyttää kyllä hyvältä. Kuhan nousee vielä takaisin tuohon korin viereen. Noin. Siinä. Ja Mio Hämäläinenkin lähtenyt tähän päivään todella kaukaa. Hän on sijalla 11 ennen tätä päivää ja nyt hän on kuitenkin noussut sinne 3 kärkeen. Se kertoo siitä, että vire on ollut Miolla siis hurja. Yksi niitä pelaajia, jotka ovat tänään menneet bokivapaata kierrosta ja Talikainen taitaa heittää myös ilmaheittoa. Ainakin tuntuu vähän tuo mallaus siltä, että ilmassa lähtisi heittämään. Ei, rolleriksi se kääntää. Rolleri tulee. Kyllä. Pysähdy. Pysähdy. Kyllä! Ja tottelee. Daniel Davidson pelaa itselleen jälleen kerran birdie-paikan. Ja nyt Joona Heinänen tietää, että hitto vie tuo Daniel pelaa hyvin, että hänen täytyy tehdä sama. Jyrkkä hysse. Ja Laitto paremman. wow! Joona Heinänen. Se on hyvä. Klinikka käynnissä. Kyllä, se on hyvä heitto ja se menee tuohon kulututelun alueelle, tuohon korin ympäri. Se on aika lähellä. Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ei voi olla totta. Daniel Davidson heittää. Äsken meni vasemmalta puolen Tom Mittanen, vähän pidempi ohittaja, nyt meni oikeata puolen. Ja Joona Heinänen birdie-korttiin ja Joona Heinänen ottaa Daniel Davidsonia kiinni.
Hyvin kääntää yli ja suoristaa. Ja pikku feidi siihen, niin sittenhän se on siellä rinteessä kiinni. Pääsi sinne yläpuolelle. Teemu Lampainen. On se hieno. On se hieno. Se ei ollut ihan Heinänen tasoa, mutta lähestulkoon. Lampainen pitää itsensä kärkikamppailussa mukana ja Teemu Talikainen yrittää siellä vielä kaikin voimin pysyä paari. Se on tässä äärimmäisenä kovatasossa kisassa kuitenkin tähän väylään pettymys ja nyt tää Lampaisen birdie-putti ja se menee varmuudella sisällä. No ei se nyt ihan vähän näytti siltä, että meinasi kaatua eteenpäin, lipsahti ja Talikainenkin repeilee yksinään. Ja varma putti. Nyt se menee sisälle. Sen äskeisen epäonnistumisen jälkeen tekee kyllä Daniel Davidsonille hyvää. Hän taistelee kilpailun voitosta Joona Heinäsen kanssa. Joona Heinänen myöskin birdie-korttiin. Ja kyllä tällä hetkellä näyttäisi siltä, että Daniel Davidson ja Joona Heinänen ovat ne kaksi parasta pelaajaa ja Teemu Lampainen yrittää heitä ottaa kiinni. Sitten näkee paremmin, mutta näyttää ihan hyvältä Tuhkasen ja Heinäsen veroinen. Siinä se on. Hieno heitto Lampaiselta. Hän on Hyvän näköinen heitto. On todella hyvän näköinen heitto. On todella hyvän näköinen heitto. Ja tuleeko se vaan tuo sähkötolpa haarus just eteen vielä, että joutuu ottaa haaralle sen eteen? Isoja putteja. Nämä on isoja putteja tämän päivän kannalta. Davidson Heinänen 20 alle tuloksissa. Lampaisella olisi nyt paikka tasoittaa tilanne heidän kanssaan. Lampainen ja ei. Aivan liian jyrkkä kulma on tuossa. Lampainen äsken oli tärkeä putti. Nyt pitää melkein pistää jo sisälle. Ja kyllä se menee. Toni Syrjänen, oletko vielä kanssamme? Olen. Paikalla. Juuri. Paikalla, mutta ei läsnä. Lampainen. Toinen heitto. -20 ennen viimeistä väylää olisi iso juttu. Mahdollisuus siirtyä kilpailun jaetulle kärkipaikalle. Kyllä! Teemu Lampainen nousee kilpailun kärkeen. Uskomaton putti väylälle numero 17 ja TL suorittaa. Ei paljoa kädet tärrää, katsokaa tätä. Sanoit siitä, että onko mitään kauniimpaa, niin siinä on muuten. Wow, se on estetiikkaa. Ja anteeksi nyt vaan, mutta siinä on frisbeegolf-erotiikkaa tässä heitossa. Ja sitten Daniel Davidson. 2 birdiä tässä kisassa Daniel Davidson tähän väylään. Laittaako sellaisen pienen hyssäkulmaan rinnettä hienon viistävästi olevan hyserheiton? Se on piikki. Oi! Lähellä on, ettei Daniel Davidson tee holaria ja sen jälkeen vielä sinne ringin reunalle 8 metriä. Se siihen hole oneinen, se olisi ollut kyllä yksi kaikkien aikojen päätöksiä. Daniel Davidson ei tossa kohtaa tiedä, sieltä ei nähtävästi tullut mitään signaalia siihen, että se jäi sisäpuolelle. Kyllä. Se luulee, että se on autissa tällä hetkellä. Todennäköisesti, ja katsokaa Joona Heinäsen ilmettä. Se pelastuu myös. Kyllä. Se pelastuu myös. Daniel Davidson heittää kilpailun voitosta. Ja Daniel Davidson painaa kiekon pönttöön 21 alle. Daniel Davidson 21 alle tulokseen. Ja nyt hän on kyllä viittä vaille tämän kilpailun voittaja. Joona Heinänen pystyy tulemaan 20 alle tulokseen. Joona Heinänen vahvistaa omia asetelmiaan kilpailun kakkosena. Ja siinä Joona Heinänen, Teemu Lampainen 20 alle tuloksessa. Eli pistää holari. Ja silloin Teemu Lampainen on Turun Lausteen suuri kuningas. Teemu Lampainen. Kämmen heittoa ja nyt
täytyy tulla se feidi vielä sinne, ja sehän tulee, ja mihin se sitten loppujen lopuksi jää, se rolli auttiin, ei tällaista loppua, ja se ratkaisee kyllä tämän. Se ratkaisee tämän Turun Lausteen osakilpailun. Teemu Lampainen olisi tuon oman heittonsa upottanut, ja nyt tietysti Dropparilla, ja nyt alkaa Lampaisella myöskin taistelu muista asioista. Tämä pitää jo pistää sisälle. Teemu Lampainen pistää sen sisälle, pysyy edelleen 20 alle tuloksessa. Voittaja jahtikortista Daniel Davidson. Daniel Davidson jahtikortista nousee tämän kilpailun voittajaksi. Ja siinä kärkikortista voidaan muuten myöskin nostaa esille, vaikka Raittinen tulee aika paljon alas, niin Raittinen, korjaan, olihan siellä yksi boki, mennäisin sanoa, että bokivapaa kerros, mutta onhan siellä yksi boki sentään. Mutta Daniel Davidson, fantastinen kierros, hänellä siis yksi boki tähän